Moikka kaikki katselijat! Mie olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta, joka tällä kertaa on mikäpäs muukaan kuin Super Mario 64. Mä järkkäsin tuossa joku aika sitten mun kanavalla kyselyn, jossa mä kyselin, että tahotteko te nähdä ennemmin Sunshineista vai 64:sta pelailun, ja tulema oli aika selvä. Mä en tarkkoja prosentteja tiedä, mutta mä voin laittaa ne vaikka näkymien tuohon ruudulle, mutta suurin osa oli kuitenkin ehdottomasti sitä mieltä, että lähdetään pelaamaan Mario 64, joten eiköhän lähetä sitten sen suuremmitta puheitta liikkeelle. Mä olisin halunnut pelaa tätä peliä tuolla mun Wii Uun Virtual Consolella tai Wii Ulla, koska mulla siis on se peli tuolla Wii Uun Virtual Consolessa ostettuna. Mut siis sitten kun yritin alkaa nauhoittamaan Wii Uta, niin mulla kävi semmonen homma, että siis mun gamepad, joka mä voin vaikka näyttääkin teille. Siis mun gamepad, joka on niinku tässä, tää on se Wii Uun peruspelikapula. Tuosta on ilmeisesti joko latausjohto tai sitten ton konsolin niinku latausportti, ton gamepadin latausportti siis rikki. Mä siirrytän gamepadin tuosta vielä offscreenille vähän parempaan noin asentoon noin ikään. Niin mä en pystynyt pelaamaan tätä Wii Ulle, ja sitten mä olin silleen, että no voi saakeli, mikä lopputulemaksi. Mutta mulla on semmonen hyvä puoli, että mä oon aikanaan ottanut niinku digitaalisen varmuuskopion siitä mun Wii U Mario 64:sta. Ja sitten mä tein pieniä taikatemppoja tietokoneella ja onnistuin kääntämään tämän semmoiseen muotoon, että mä pystyn pelaamaan tätä Nintendo 64-emulaattorilla, joten nyt mennään tätä ihan tietokone-emulaattorilla. Ja toisaalta tää on siinä mielessä teillekin hyvä, että mä sain tämän pyörimään ihan järkyttävästi paremmalla resoluutiolla ja peräti vielä full screenillä, tälleen niinku widescreenillä 16:9, niin tää on teille graafisesti vähän nätimpää katsottavaa, mutta joo, älkää siis syyttäkö mua piratismista ihan laillinen kopio, mutta joo, eiköhän lähetä sitten pidemmitä puheita pelailemaan Mario 64-nepaa. Ja tää on itse asiassa siinä mielessä tosi mielenkiintoinen niin kuin tapaus videopelinä, että Mario 64 on siis aivan ehdoton niin kuin klassikko videopeli. Tää on, niin kuin tää on se peli, joka käytännössä käynnisti kolmeulotteisten pelien, niin kuin, tai tää oli alkusysäys kaikille 3D-peleille, ja tätä pidetään usein Mario 64, tai ei Mario 64, koko Super Mario pelisarjan parhaimpana 3D-pelinä ihan vaan siksi, koska tää on se ensimmäinen, ja siis ihan järkyttävän hyvin tehty. Jos muuten jossain kohdassa huomaatte tuommoista tekstuurien repelyä, että saatte huomaa, että tuo ovi tuolla vasemmalla esimerkiksi vähän pomppii, miten sattuu, niin se johtuu tosiaan tästä widescreenistä, eli siitä, että tää niin kuin yrittää pyöriä 16:9. Mario 64:stahan ei oikeasti ole tehty pyörimään ihan niinku tälle mikä tää ei resoluutiolle, vaan aspect ratiolle, niin jossain kohden grafiikat saattaa pikkusen repeillä, mutta ei anneta sen häiritä, tämän pitäisi toimia kuitenkin aika lailla miten pitää. Ja jos jossain kohden tulee liikaa ongelmia, niin miehän pystyn koska tahansa muuttamaan näitä asetuksia. Mutta nyt saatte heti saman tien, kun tätä videota tässä kattelette, niin kommentoikaa vaikka samalla, että ootteko te ikinä pelanneet Mario 64:sta, ja jos ootte, niin liittyykö teille jotain muistoja tähän Mario-peliin, koska siis mä oon pelannut kyllä Mario 64:sta useasti, ja varsinkin näitä alkupään tasoja, mutta siis mulla on kyllä semmonen, niin kuin täytyy ikäväkseni myöntää, että mä en oo ikinä pelannut tätä kohiton Mario 64:sta lävitte. Ja mun mielestä se on kauhean surullista, koska tää on siis ehdottomasti, kuten sanottua, niin yksi parhaimpina pidettyjä Mario-pelejä, eikä ihan syyttä. Mario 64:ssahan on tää kamera, joka on ihan järkyttävän huono. Ja se on mun mielestä tämän pelin suuri heikko, se saa nähdä miten paljon meillä tulee tulemaan ongelmia tämän kameran kanssa, koska se ei vaan kerta kaikkisesti halua välillä toimia yhtään miten pitää, ja saattaa vähän jumittua seinien sisään ja muuta vastaavaa, mutta tässä on niinku ohjaus on niinku tiukimpia varmaan missään tahon, tai niinku tässä on tiukin ohjaus niinku ihan kaikkien Mario-pelien skaalalla. Tää Mario tottelee ihan törkeän hyvin tätä ohjausta siitäkin huolimatta, että mä pelaan tätä tosiaan tällä hetkellä emulaattorilla. Mutta tää peli itsessään on siis tehty ihan tosi hyvin niinku, ja varsinkin speedrunajathan kehuu aina Mario 64:sta. Tai en mä tiedä kehuuko ne sitä, mutta Mario 64 on kuitenkin samalla myös yksi kaikkien aikojen speedrunatuimpia pelejä ihan vaan siitä syystä, koska tää on siis ihan niinku mielettömän hyvä pelata. Viimeisin Mario-pelaali, jonka mä oon täällä mun kanavalla tehnyt, niin on Mario Odyssey. Ja Odysseyhän on niinku käytännössä ihan järkyttävän paljon velkaa tälle 64:lle. Odyssey on tosiaan, kuten mä siinä Odyssey-pelailussa sanoinkin, niin Odyssey on se peli, joka tämän Mario 64 olisi ihan alun perin pitänyt olla. Mutta koska on tosiaan tää on Nintendo 64:lle julkaistu ja sille konsolille ei mitään ihan niinku niin upeita kolmiulotteisia pelejä pystytty samalla tasolla tekemään kuin mitä nyt vaikka Odyssey on. Tässä näette hyvin vertailun kohteeksi, että millaisia pelejä Nintendo 64:llä pystyttiin parhaimmillaan tekemään, koska vaikka tää Mario 64 on itse asiassa koko konsolin julkaisupelejä, niin tää on ainakin minun ymmärtääkseni ja minun mielestäni silti yksi koko konsolin parhaimman näköisiä ja kaikkein parhaimmin toimivia pelejä. Toki joku Zelda Ocarina of Time nyt on vielä pikkusen mittakaavassa, niin skaalassa on laajempi kuin tää Mario 64, mutta tää on siitä huolimatta ihan siis todella upea peli. Ja mä oon kyllä hyvin innoissani siitä, että pääsee vihdoin pelaamaan tätä.
Tosiaan jälleen niin kuin kerran meikäläisen kanavalle tuttuun tyyliin, mä tuun todennäköisesti tosi vähän selittämään itse tästä pelistä, ja mä selitän ennemminkin vaan sitä, mitä mulla on just sillä hetkellä mielessä, mutta ihan ehkä, ihan pikkusen ehkä perusjuttuja kuitenkin tästä. Tämän pommin ei muuten pitänyt saada mua kiinni, toivottavasti se ei nakkaa mua alas täältä, ei aina, mutta niin hyvä. Tosiaan pikkusen kuitenkin ehkä perusjuttuja tästä Mario 64, niin tosiaan tää pelihän poikkeaa siinä mielessä tosi paljon kaikista muista Mario-peleistä, että siinä missä esimerkiksi käytännössä missä tahansa muussa Mario-pelissä tarina menee sillä tavalla, että Bowser nappaa prinsessa Peachin, ja sitten ne Bowser yrittää viedä Peachin jonnekin esimerkiksi johonkin linnaan, tai niinku Odysseissa, niin se yrittää mennä sen kanssa naimisiin kuussa, mikä oli aika jännä tarinakuvio, mutta Mario 64 onkin siinä mielessä poikkeuksellinen asetelma, että Bowser on jollain ilveellä onnistunut murtautumaan Peachin linnaan täällä Sienivaltakunnassa, ja koska Peach on fiksu kaveri, niin se pistää henkivartiokseen muun muassa sieniä, tuodeja, joita ei tässä näy, mutta me mun mielestä juteltiin jo aiemmin yhdelle tuodille. Jos ei juteltu, niin mä käyn etsimässä semmosen, koska niitä on täällä linnassa muutama kappale. Niitä on aika montakin täällä. Mutta siis tämän, niinku Bowser, joka on semmonen niinku Marioa 2 tai 3 kertaa isompi kaveri, ja niin, sitten Peach pistää tällaisia ukkeleita niinku henkivartiokseen tällä linnassa, mikä on siinä mielessä typerää, että mä en muista, että tuodit olisi missään pelissä tehnyt ikinä mitään muuta kuin juosseet karkuun, että täällä Sienivaltakunnassa ei selkeästi ihan toimittaa niinku logiikka ja kaikki hierarkiat siinä mielessä, että jos niinku oikeassa maailmassa tehtäis tällä tavalla, että saakeli jonkun koko valtakunnan korkea-arvoisinta kaveria suojelisi sienet, niin en tiedä mitä siitä tulisi, mutta tää on Mario-peli ja ei valiteta liikaa, mutta kuitenkin tosiaan siis homma on semmonen, että tää Bowser on kidnappannut prinsessa Peachin, ja ne on tuolla tämän linnan, niin kuin, koska Mario 64 tämä linna toimii tämmöisenä siis hubworldina, josta me päästään pelaamaan tasoja. Sen lisäksi, että Bowser on tosiaan kidnappannut Peachin, niin se on lumonnut nuo kaikki taulut, tai ainakin suurimman osan niistä toimimaan sillä tavalla, että ne ei johda, tai niin kuin, sen sijaan, että ne olisi ihan normaaleja tauluja, niin ne johtaakin meidät aina jonnekin uuteen tasoon, niin se on mun mielestä niin kuin yksi siisteimpiä tapoja, miten Mario-pelissä voidaan tehdä tämä tasovalikko. Tuo kuusnepan tasovalikko, tai tämä kuusnepan tasovalikko on mun mielestä edelleenkin kaikkein siistein. Varmaan tyyliin missään Mario-pelissä. Se on vaan hienoa, että me päästään taulujen kautta eri maailmoihin. Ja tosiaan nämä taulut on lumottuja ja niiden avulla päästään näihin eri tasoihin. Ja sitten tosiaan se itse Bowser majailee sen Peachin kanssa tuolla linnan tyyliin. Onko se kaikkein ylinkerros? Ja sinne meidän on tosiaan ideana päästä. Ja mulla ei nähtävästi onnistu tää Marion kontrolloiminen ihan niin hyvin, että mulla kesti melkein minuutti päästä tänne lipputangon luokse. Tosiaan, Mario 64:ssähän nää tasot toimii sillä tavalla, että jos me pausetetaan, niin meillä on tosiaankin, me nähdään tuossa lukee taso 1 Bomb Battlefieldi. Ja tosiaan, jokaisessa tasossa on aina niinku erillisiä tämmösiä pieniä haasteita, ja jokaisesta haasteesta saa palkkioksi tähän, joita meillä on tällä hetkellä yksi, kuten tuolta oikeasta alakulmasta pystyy lukemaan. Tää ensimmäinen taso Bomb Battlefield, tää on kans varmaan yksi kaikkein klassisimpia Mario-tasoja, joita on ikinä tehty. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että tää on niinku tullut näin suosituksi. Ja mä oon kans tosi iloinen siitä, että Nintendo on tehnyt niin hyvän tästä Bomb Battlefieldistä, koska tää on kyllä ehdottomasti yksi niinku parhaimpia tapoja esitellä ensiksikin just tämmöstä täysin ajalleensa uutta kolmiulotteista maailmaa. Ja sen lisäksi muutenkin siis tuo Bomb Battlefield on kiva, kun siellä just niinku pääsee tavallaan siitä huolimatta, että tuossa ekassakin tasossa tää Big Bomb on the summit. Tää me käytiin tuhoamassa se ihme pommikuningas tuolta ylhäältä. Niin siitä huolimatta, että se oli sen tason niinku pääobjektiivi tai sen tehtävän pääobjektiivi, niin me oltais ihan hyvin voitu, vaikka tuolla näkyy tuolla ylhäällä tuommoinen chain jumpi, niin me oltais ihan hyvin voitu käydä tuhoamassa sittenkin vaikka se chain jumpi. Että siitä huolimatta, että niinku näillä tasoilla on tavallaan joku tietty järjestys, jossa ne kuuluis pelata lävitte, niin mikään ei pakota sua pelaamaan sitä kuitenkaan läpi siinä järjestyksessä niitä tähtiä. Ja tosiaan, että tasojahan tässä pelissä sitten vasta riittääkin, että ei niitä nyt siis, toki nykymittapuulla niitä on yli kuin 16 tai 17 eri maailmaa, mutta siitä huolimatta mä tykkään tosi paljon 64:sta. Ainakin niin kauan, kunnes me joudutaan oikeasti tappelemaan ton kameran kanssa, koska mä oon puhunut tässäkin jaksossa jo nyt tosta Mario 64:n kamerasta, ja siis täällä Bomb Battlefieldillä, täällä tää kamera on toiminut vielä oikeastaan ihan miten pitää, mulle ei tullut vielä yhtään ongelmia, mutta ottakaahan sitten, kun päästään just johonkin semmosiin, että pitää tehdä jotain tosi pikkutarkkoja käännöksiä ahtaassa tilassa, niin sen jälkeen tuleekin vasta tuleekin ongelmia pelaamisen kanssa, oi voi. Mutta joo, nyt meillä on tehtävänä ampua itsemme tämmöisellä kanunalla tuonne
saarelle, joka on tuolla ilmassa. Ja sinne pääsee muullakin tavalla kuin tällä kanuunalla, mutta tämä kanuuna on mun mielestä helpoin. Pitää siis yrittää tähätä sille, että me osutaan tuohon puuhun, eikä mennä just tällä tavalla yli niin kuin mulle kävi. Tää on ihan järkyttävää niin kuin tähti kerätä ihan vaan siinä mielessä, koska tuonne saarelle on hirveän vaikea osua. Onneksi näitä kanuunoita on sijoitettu ympäri tasoa, niin me voidaan nyt esimerkiksi tuota tämän avulla, tämän kanuunan avulla, jos mä osaisin ohjata sitä, niin lentää tuonne. Tää on tosi epämääräistä ja tämän tuota kameran ohjaaminen tässä kanuunassa on hankalaa, mutta hei, me päästiin tänne jo toisella yrittämällä. Tää on oikeasti aika hyvin. Mä pelkäsin, että mulla menee joku 6 tai 7 yritystä. Muistan, kun ihan ekaa kertaa pelasin Mari 64, niin mulla meni varmaan niinku valehtelematta 1,5 tuntia tämän tuota tähän kanssa. Ja tosiaan, mä sanoin myös tuossa alussa, että mä tosiaan pelaan niinku Wii Uun Virtual Console-versiosta mukautettua versiota Mario 64:sta, niin tota, mä en yhtään tiedä, että onko tässä pelissä, tässä siis mun niinku versiossa tätä Mario 64:sta, niin onko tässä ne samat ongelmat, joita oli siinä Wii Uun tuota Virtual Console-versiossa, koska siis siinä Wii Uun Virtual Console, jos olette pelanneet, niin sitä on niinku luonnehittu varmaan huonoimmaksi Mario 6 emulaatioksi ikinä, se siis tosiaan on emulaatio. Jolla Virtual Console-pelit pyörii. Mutta tota, sitä on niinku luonnehittu varmaan huonoimmaksi emulaatioksi ikinä, koska siinä on ihan järkyttävä niinku viive, ja järkyttävällä meinaa nyt siis jotain niinku muutamia sadasosa sekunteja, mutta just tämmösen Mario 64 kaltaisen pelin tapauksessa, jossa on oikeasti tärkeää, että hahmo niinku reagoi välittömästi sun liikkeisiin, niin ne tulee kyllä ongelmaksi. Mä itse asiassa ehkä itse tässä nyt hyppiessä niinku pikkusen huomaan, en itse asiassa kiinnittänyt siihen huomiota yhtään ennen kuin sanoin tuosta, mutta nyt kun sanoin, niin kyllä tässä taitaa vähän sen tosiaan olla, että tuota, aivan eivät tule reaaliajassa nämä kaikki hypyt, mutta toisaalta mä pelaan tätä niinku tämmöisellä alkeellisella ihan peruspelaamistasolla, mä en yritäkään speedrunaa tätä tai muuta vastaavaa, niin mulla ei varsinaisesti ole hätää sen kanssa, etteikö tuota tämä hahmo reagoisi aivan 110% niin kuin välittömästi näihin liikkeisiin. Mutta joo, tiedoksi vaan, että tämä Wii U-versio, jota mä tosiaan tästä pelistä pelaan, niin ei ole mikään kaikkein paras. Siis Nintendo 64hän on edelleen kaikkein paras alusta pelaa Nintendo 64-peliä, kuten saattaa arvatakin. Toki tätä pystyy emuloimaan muillakin tavoilla, mutta musta tuntuu, että mä en halua tässä sarjassa nyt ihan liikaa puhua Nintendo 64-emulaatiosta, koska meillä on nyt ideana kokea se, että miksi Mario 64 oli hyvä peli, eikä puhua siitä, että miten tätä voidaan emuloida. Siitä voidaan sepitellä joskus toisten. Ei, oliko tuossa vaan yksi kolikko? Oli. Koska tosiaan, mä en ottaisi yhtään, kuten mä just sanoin, mä en tuu varmaan puhumaan tästä pelistä yhtään enempää kuin yleensäkään, mikä voi tietysti olla ongelma, että jos ette ole ennen pelanneet tätä, niin saatatte olla pikkusen pihalle, että mitä mä teen, mutta meillä on tällä hetkellä semmonen tähti kuin etsi 8 red coinia, koska jokaisen tämmöiseen maailmaan on piilotettu, jokaisen tason siis, näitä tasoja me mennään aina, mä en itse asiassa yhtään myöskään tiedä tahista, että mä ajattelin, että voisi olla ihan hauska mennä niinku yksi kokonainen tavallaan taso per video, mutta ja näissä alkumaan tasoissa se ehkä onnistuu, koska nämä on niinku mulle tutumpia, mutta sitten heti kun mennään vähän uudempiin tasoihin, niin musta tuntuu, että mulla menee niin paljon aikaa niiden vaan niinku tutkimiseen, että mä en tuu onnistumaan niissä, tai siinä, että mä menisin niinku yhteen videoon yhden tason lävitte, mutta niin. Se, mitä olin sanomassa, niin tuota, nyt siis on semmonen tähti tai tehtävä, jossa mun pitää kerää 8 red coinia, ja se on jokaisessa tasossa oleva semmonen haaste. Elikkä tosiaan niinku, ne aina tietenkin vaihtelee tasoittain, että mitä tähtiä sulla on siinä, mutta se 8 red coinin etsiminen on aika lailla, tai ei aika lailla, vaan se on itse asiassa ihan jokaisessa tämän pelin tasossa. Ja sitten toinen semmonen salainen haaste, joka löytyy kans jokaisesta tasosta, sitä ei niinku näy erikseen niissä tähtitehtävissä, vaan se pitää vaan tajuta, että semmonen on olemassa. Mutta kuitenkin siis semmonen haaste on, että sun täytyy kerää myös 100 kolikkoa. Ja mä itse tykkään siitä, että silloin kun mä teen tätä red coin haastetta, niin mä kerään yleensä samaan syssyyn ne 100 kolikkoa, koska se on kaikkein helpointa. Toki tässä ekassa tasossa se saattaa tulla pikkusen haasteelliseksi, koska aika suuri osa kolikoista on yhden erillisen power-upin kautta saatavilla tuolta saarelta. Mä näytän sen sitten, kun olemme siellä saarella, mutta mä toivon ja kyllä mä itse asiassa tiedän, että nää pystyy keräämään nää 100 kolikkoa ihan tässä perustähtihaasteessakin ilman, että sulla on tosiaan sitä power-upia, joka saadaan vasta myöhemmässä kohtaan peliä. Ja mistä tiedän sen ihan vaan siitä, että mä oon joskus tehnyt sen. Ja tota, nää pylvät on omituisia. Täällä tosiaan on tämmönen pikku alue, jonne itse asiassa spawnaakin se 100 kolikon tähti. Vai emme ette sitä tiedä, tuleeko se redikoin tähti 1000, mutta kuitenkin. Yksi niistä tähistä tulee tähän, niin siis nää pylvät on omituisia. Kun näiden ympäri jaksaa juoksennella riittävän aktiivisesti, ne droppaa meille kolikoita.
En tiedä, mistä tämmöisen ratkaisuun on päädytty, mutta mä muistan, että ekaa kertaa, kun keräsin 100 kolikkoa, niin sitten mä olin ihan silleen, mitä, täällä on tämmösiäkin. Ja tosiaan tässä pelissähän on niinku kolme värisiä kolikkoja, on noita ihan peruskeltaisia kolikoita, joita on jokaisessa Mario-pelissä. Sitten on redcoineja, joista taitaa saada 2 kolikkoa. Ja sitten on vielä semmosia sinisiä kolikoita, me saatiin tuossa äsken yksi semmonen, ja niistä saa joku, mitä niistä saa 5 kolikkoa. Ja yleensä ne siniset kolikot on semmosia, että niistä kannattaa kerää mahdollisimman suuri osa, aina kun niitä tasossa on. Koska mitä enemmän sulla on niitä sinisiä, tai mitä enemmän kerät sinisiä kolikoita, niin sitä helpommin nää saat sen 100 kolikkoa täyteen. Ja tässä nyt nähdään kans tän kameran kanssa tappelua ehkä pikkusen, että oli vähän hankala löytää tuo viimeinen kolikko, joka tuosta boksista tuli, koska mä en yhtään nähnyt mihin se meni. Ja mä tosiaan toivon, että tää mun 16:9 widescreen, jolla mä tosiaan pelaan, niin mä toivon, että se ei kovin paljon haittaa sitä, että mä en vahingossa vaikka löytäisi noita mun redcoineja, koska nyt kun mulla tää peli tosiaan niinku renderöi korkeammalla aspect ratio kuin yleensä, niin se johtaa siihen, että osa näistä asioista saattaa tulla näkyviin pikkusen eri tavalla kuin mitä mä oon tottunut, mutta mä nyt kuitenkin, mä luotan siihen, että kun mä oon tätä Mario 64 pelannut, niin mä kovasti luotan nyt siihen, että mä kuitenkin löydän nää kaikki ihan peruskolikot. Ja yksi redcoini on tuolla, sinne me päästään kanuunalla, joka pitäisi olla täällä jossain. Löytyykö se itse asiassa? Ei, mun ei pitänyt mennä tuonne, vaan mä muistelisin, että se kanuuna löytyy tuon kiven luota, eikö vaan kyllä. Koska tällä kanuunalla niin me voidaan ampua itsemme riittävän ylös ja ainakin yrittää saada tuo redcoini. Ihan rehellisyyden nimissä mun mielestä koko tämän taso hankalin redcoini on tuo tuolla, koska just tämän, tällä tykillä ampuminen on niin törkeän epäselvää. Mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että mä asun aika likimain täydellisesti tuohon, mä oon jopa hämmentynyt. Siis mua alkoi pikkusen nolottamaan siinä, kun me pelattiin just, se oli tyyli, olikohan se viime tähti? No kuitenkin me juostiin sitä Cooper Quickia vastaan, sitä Coopaa vastaan, niin hitto, että mä liikuin niinku huonosti siinä. Mä törmäsin varmaan joka ainoa mahdolliseen esteeseen, johon tässä pelissä voi vaan törmätä, mutta nyt onnistuin saamaan tuon redcoinin tosi sulavasti ja mä oon ylpeä itsestäni. Voitte kaikki onnitella mua kommenteissa, koska mä oon niin taitava tässä pelissä. Okei, älkää onnitelko, mä en todellakaan ole mitenkään hyvä. En niinku millään mittarilla ikinä hyvä tässä Mario 64:ssa. En oo opetellut pelaamaan tätä mitenkään speedrunat, enkä mä muutenkaan niinku kovin hyvin edes liiku tässä. Kuitenkin niinku sillä tavalla mä osaan tätä pelata, että mulla ei pitäisi tulla ihan hirveästi ongelmia tämän pelin läpäisemisessä. Ja katsotaan, oliko tässä tasolla vielä kolikoita. Ei, siellä oli vaan tuommoinen sydän. Sillä pystyy palauttamaan elämät täyteen, jos ottaa damakea, mutta me ei tarvita sitä nyt. Sen sijaan me tarvitaan tuo pika redcoini, joka löytyy tuolta ylhäältä. Ja sitten me tarvitaan vielä 8 kolikkoa, mutta ne me saadaan tuolta ylhäältä käsin. Ja sitten tähän tää riittävän hyvin, noin ikään nyt pitäisi osua tuohon puuhun. Hyvä. Koska siis uskokaa tai älkää, nyt tuosta puustakin on mahdollista tosiaan lentää ohitte. Ja joo, kyllä se 100 kolikon tähti spaavanaa tuolle niin kuin pitääkin. Mutta sitten me tosiaan saadaan todennäköisesti nuo 7 kolikkoa sillä, että me ammuskellaan itsemme tämän kanunan avulla tuonne alas. Tosiaan tästä kun kerää noiden rinkuloiden keskimmäiset kolikot, tässä on tosiaan tietty määrä niitä kolikkorinkuloita, niin jos noihin osuu noihin kaikkiin keskimmäisiin rinkuloihin noista kolikoista, niin siitä saa vielä yhden tähen, mutta me ei pystytä saamaan, tai pystytään itse asiassa saamaan, mutta se on niin järkyttävän vaikea, että mä en rupea siihen. Mutta musta tuntuu, että me saadaan 2 kolikkoa ihan räjäyttämällä 2 bob-omppia, koska mä oon aika varma, että mä en näitä kaikkia kerennyt räjäyttää tuossa vielä. Tosiaan bob-ompit on semmosia, että kun ne niinku ekaa kertaa räjäyttää, niin ne antaa sulle kolikon, mutta sitten jos ne räjäyttää toisin kerran, niin ne et saa yhtään mitään. Ja mä toivon, että mulla nyt on vielä jossain 2 bob-omppia, koska mä en jaksa alkaa tappelemaan tuon kanuunan kanssa. Se on tosiaan ilmaista Wingcap power-upia ihan pikkusen hankala saada sillä niitä kolikoita, mutta musta nyt tuntuu, että mun täytyy käydä keräämässä se, ellei tässä rinteessä sitten ollut bob-omppia, koska mä en tästä kyllä räjäytellyt ensimmäistäkään. Tää on just parasta, kun sulta puuttuu joku 2 kolikkoa, niin yritetään lähteä siitä sitten mettästämään ne. Tuota kaveria, mä räjäytin itse asiassa, mutta jos täällä ylempänä on vielä yksi, niin mä en sitä muistaakseni tuhonnut. Ja näitä kanuunan kuulia ei mun ymmärtääkseni pystynyt mitenkään tuhoamaan, mikä on sääli, koska niistä voisi saada helposti paljon. Niistä voisi saada helposti tosi paljon öbobompi, huomaatko nää mua? Mutta niin, noista kanuunan kuulista voisi olla hauska saada paljon kolikoita, mutta niitä ei pysty tuhoamaan. Ja toi bob-omppi ei halunnut tuhota mua, ja mä en nähtävästi myöskään halunnut osata hyppiä tuonne. Mario 64 on mahdollista wall-jumpata. Se on semmonen aika perus Mario-pelien mekaniikka, mutta täytyy kyllä sanoa, että mä en oo ikinä oppinut tekemään sitä. Koska mä osaan tolleen niinku kerran, mutta mä en yhtään tiedä, miten tässä pitäisi kääntyä. No tehdäänpä silleen, että mä yritän temppuilla tuonne saarelle.
Mä en aio kiivetä tätä reittiä enää kertaakaan uudestaan, vaan sen sijaan mennään tästä alas. Hyödynnetään näitä tuota pelin muita reittejä varata ottamasta damakennystä kaununan kuulista. Ja tuossa muuten just näette taas kerran sitä kameraa. Se on vähän siinä mielessä hankala, että välillä tosiaan näkee seinien sisään ja muuta vastaavaa. Toki seinien sisään näkeminen on kiva asia, mutta siinä on ainoastaan vaan se huono puoli, että mä en näe Marjoa sitten ollenkaan. Mutta joo, nyt ammuskellaan itsemme tuonne saarelle ylös. Koska mä tosiaan pyrin keräämään tietenkin mahdollisimman paljon tähtiä, koska se nyt tämän pelin idea on jo vau. Mä oon hyvin yllättynyt, niinku oikeasti yllättynyt siitä, että mä osuin tuolla kanuunalla tuohon. Mutta joo, nyt pitäisi kaksi kolikkoa saada, sen ei ihan liian vaikeaa luulisi olevan. Mä tähtän noihin kahteen alempaan, katsotaan osuisko. No niin, siitähän se tähti tuli. Ja älä muuten vaan jää siihen, nyt se tähti jäi tuonne ylös, come on. Mun täytyy vielä kerran käydä tuota ampumassa itteni tuonne saarelle. Jos mä olisin tehnyt tämän fiksusti, niin mä olisin kattonut sillä tavalla, että nuo ihan viimeiset kolikot, jotka mä kerään, niin osuu tuohon saarelle. Ei saarelle, vaan tuohon kohtaan, johon tuota myös toi Redcoin tähti spawnas. Mutta eipä se mitään. Vielä kerran yritetään ampua itsemme tuonne ylös. Vai olisinko mä jopa niin taitava, että mä en ole niin taitava, että mä osuisin suoraan tällä kanunnalla siihen tähteen. Se on ihan 110% varmasti mahdollista, mutta mä en osaa tähätä niin tarkasti. Eritoten, kun mä en edes nähnyt tuota tähteä äsken. Ja nyt ei hypätä alas tuosta, vaan yritetään sinne saarelle. Menepäs Marjo siihen kanunaan. Siis välillä on kans tosi ärsyttävää, jos Marjo jää niinku roikkumaan johonkin tuommoiseen pikkuobjektiin ja mä en osu siihen. Okei, mä haluan olla niin taitava, että mä osun tuohon tähteen. En mä halua olla kyllä niin taitava, että mä osuisin suoraan tuohon. Haluanko mä? Yritetään nyt. Eihän tässä nyt mikään kiire ole. Mä luulisin, että jos mä tähtään suunnilleen tähän, niin mä osun. Näin, sit se meni pikkusen huuti. Okei, en tee tuota toista kertaa. Siis pidemmissä videoissa, mä muuten katsoin nyt, että tätä nauhoitusta on mennyt joku vähän päälle 20 minuuttia apua. Pidemmissä videoissa ei ole varsinaisesti mitään muuta vikaa, paitsi että niiden, kun mä yleensä nauhoitan näitä videoita niin korkealla resoluutiolla ja bitrateillä, niin niiden videoiden tiedosta koosta tulee ihan julmettuja isoja, ja mulla ei mahu ihan mahdottomasti raakamateriaalia, ei mahu mahdottomasti raakamateriaalia videoille, jes mä osaan melkein puhua, ei vaan mun kovalevyille, koska mulla on tälläkin hetkellä mun kovalevyt ihan tarpeeksi täynnä, mutta ei kai siinä. Riittää, että mä saan kertaalleen editoitua video, niin sittenhän niistä editoidusta videoista tulee jo tiedostokoollisesti huomattavasti pienempiä. Mutta näin, siitä me saatiin ensimmäinen tämmönen 100 kolikon tähti. Haluan tallentaa, toivottavasti tää ei nyt vaan poistu tasosta. Ei poistu tasosta, koska normaalistihan tähet toimii sillä tavalla, että kun ne kerää, niin sä poistut automaattisesti tasosta. Mutta jos on tuommoinen 100 kolikon tähti, niin silloin ei tapahdu mitään. Ja otetaan tuosta nyt vielä varalta muutama lisäkolikko. En enää yritä kerää tuota kolmatta tähteä, mutta joo, 5 tähteä saatiin mukavasti nyt tässä ensimmäisessä jaksossa. Tämähän meni oikein mainiosti. Ja ajatelkaa, mä en edes kuollut kertaakaan tässä pelissä. Wow, nyt voi sanoa, että mä oon oikeasti jo aika hyvä tässä. Ja tosiaan Markus nelosessahan aina onko se 50 kolikon välein saa lisää elämän. Mutta joo, tässä välissä kiitoksia kovasti, että katsoitte tämän jakson Mario 64 pelailua. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa peukut pystyyn, pistää kanava tilaukseen ja sitä rataa. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta, tuleviin videoihin ja striimeihin saakka. Mie olin Lauri, me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!